Yritetään olla ehkä vaihde kaavetilla ne tien pian. Kotilla on noita yhtenä talvena tehty ja saunapuita, pitää niitä käydä kuormallinen peräkärrillä hakemassa. Hyvä päivä on tuota muuta päivä hakkee. Huomiselle näkyy jo vessaita olevan. Ja nyt tänään pyyhkästä tuossa hakemassa niitä puita tänne. Peräkärrin meni daavettiin ja tuota käyvän puukuorma. Puukuorma käyvän pyyhkästä daavettiin kanssa hakee. Viime yö on ollut aikamoinen pakkas yö ollut. Näkyy lätäkät on jäässä. On käynyt aika paljon kiinni pakkasen puolella. Tai nyt paljon, mutta varmaan jokusen asteen niinkään. Semmosta se on. Syksy tekee ja talvi tekee tuloa. Siinä ei auta. Itkut pojat auta tässä hommassa. Talvi tulee ja talvi tulee, sellaista se on. Taavetti vaan pyrrä. Olemme matkalla takaisin kotiin ja puita on kuormallinen kyys. Kuivia polttopuita. Mä oon tehty tuossa häkissä säilyy tuommoisessa, jossa on betoniraavoilla viety tuo häkki, niin aika hyvin puu. Mä oon 10 vuotta vanhoja puita on tuossa. Mä yhtenä 2006-2007 yksi mehtäpalsta tuli tuossa mökin kampien mehtäpalsta hommattua, niin sen harvensin ja nuo on sieltä tehty ja puin. Monta vuotta kelekuttu sieltä niitä puita halakoja, siellä kun ne paljon oli harvennusta oli siinä. Paljon lähti leppeä siitä, niin isä teki sitten polttopuit. Niin nyt on näitä kelekuttu tässä monta vuotta jo voi. Päivä on mitään hienoin, on todella, no, ei nyt voi sanoa lämmin päivä, mutta ihan näin syyspäiväksi, niin ihan tämmönen kirkas leppeä syyspää, syyskesä, taas alakusyksyn päivä, tai syksyvä, liekkö tämä. Lehet on vielä niin aika tiukasti, niin näkyy voimussa olla, mutta kyllähän ne rupeaa kellahtumaan. Kaavetti nielee kilometriä vuotta. Pyytettömästi. Siinäpä on puut. Eihän siinä. Tuossa on tuo halakoliiterä.
saunan halakoliite, niin sinne ruveta sitä kantelemaan niitä. Kantelemaan pois, tämän kahvikypin. Kypiin työnnän tuota kulukkutorveja. Ruveta sitten kantelemaan puita pois. Taavetillä oltiin. Taavetin kanssa höyryytettiin tielle.